Kommenttiin nyt. Pois. Ei vittu mitään ilmoittaa. Ei, selvä. Akuliikke. Batteri, batteri, ulos, ulos, kädet ilmaan, kädet ilmaan. Batteri toni. Kaikki liikkeelle. Kommenttiin nyt. Tervehdys vaan. Mä ajattelin tulla tähän alkuun selittämään teille nopeasti, mistä tästä operaatiosta oli kyse, koska jos mä olisin laittanut sen klippien muodossa, niin tästä videosta olisi tullutkin puolitoista tuntia pitkä tai vastaava, niin me saatiin tosiaan meidän jengille sähköpostiin tommonen keikka, jossa oli siis täällä yläkaupungissa kalliilla asuntoalueella on tämmöinen kartano tai siellä useampia kartanoita. Yössä näissä kartanoissa asuu tämmöinen vanha rouva tai tämmöinen, joka omistaa paljon aarteita tai niin kuin keräily niin kuin taidetta, jne, ja me saatiin vihiä, että sinne, tai siellä on tulossa tämmöinen esittelykierros, minne pääsee kaikki mukaan, ketkä haluaa, ja siellä on eritantetäisin beistoksia esimerkiksi, ja että meitä pyydettiin, tai me saatiin tehtävää varastaa siellä tämmöinen hymypoikapatsas, joka oli näistä kaikista aarteista, mitä siellä kartanossa on, niin arvokkain, ja tämä oikeastaan oli tämä meidän keikka, eli meidän piti soluttautua sinne, että me ollaan siellä kierroksella ikään kuin vaan niin kuin katsomassa, mutta sitten oikeasti me otettiin tilanne haltuun ja varastettiin tämä patsas, tai se oli ainakin meidän tämä, mitä me lähdettiin havittelemaan. Ja tosiaan tämä on ensimmäinen osa tästä videosta, tästä tulee vielä toinen osa myöhemmin. En voi paljastaa vielä, mihin se liittyy, koska minun paljastan sitä videon, mitä tässä videolla tulee tapahtumaan. Ja tässä tämä on pääasiassa tämä meidän tehtävä, ja tosiaan tässä videolla on myös klippejä Repsu TV:n kanavalta, koska en omasta livestäni saanut kaikkia näitä tilanteita talteen, koska me mentiin sitten eri teitä jossain vaiheessa. Mutta tosiaan, jos tykkäätte tämän kaltaista videosta, niin olisi hemmetin mahtavaa, jos olisitte tykkäyksen videolle, tilauksen kanavalle, jos olette tukea meikäläisen YouTube-toimintaa, ja ehkä kertoa kavereille myös meikäläisen kanavasta eteenpäin, jos tykkäätte. Mutta eikö me mennä tästä itse videon pariin. Ei saakeli. Ei mitään, lähdetään jos on poliisin murhayrityksestä ja jostain susimaan. Jos siellä nyt on poliise. Niin ihan ennen kuin yhdellekään vartijalle. Voi vittu. Mutta jos siellä on poliise, niin hoidetaan ne. Mikä katsoo niitä kulmia. Mä mennään sinne. Älä sit pommita Adderi, siinä on ne kytät jossain tuolla. Tää on vaikka viittavaille siis, tässä kierros alkaa tasolla. Siis kyllä emoteita voi laittaa, kunhan ei niitä spämmitä ihan tulkuttomasti sillä muuten on. Jos tulee joku hauska tilanne, niin kyllä hän saa laittaa nauruhymiötä chattiin. Ei se haittaa mitään. Mä ajattelin vaan, että jos on emote chatti, niin sit on 100 ihmistä spämmii niitä, niin kaikki huomaa, että tulee tuohon. Ei hän taila yhtään. Mutta mitä oikeesti, ei tässä tie jotenkin kiinni, että sinne ei pääse jengiä enää. Sen jälkeen, kun me ollaan aloitettu ja siellä on. No vittu, pitäisikö yks äijä vielä niinku konstaa ennemmin hakkeen kuin rekka, mikä blokkaa sen tiesaan? No siis melkein no, joo siis. Mut sit saas siinä on se, että jos se tie on blokattu, niin siihen tulee... Sä sitten siirrät se pois se saatana vittu auto. Ei puhunut sitä blokkaa se varmasti auto. Niin. Miten me RP-tään, kun me kannetaan 200 kilon patsas? Sitä mä en tiedä. Miten se RP-tetään, että sieltä kannetaan 200 kilon patsas? Mistä me tässä 5 minuutista nyt taitaa joku varastettu auki? Meillä on varmasti, millä me ajetaan sun mielestä? Niin, no joo, niin. Jos se heittää vaikka portin eteen. Niin. Siis joku voi, kuka sinne menee ihan sisällekin, niin heittää sen auton vaan suoraan siihen portin eteen. Tai mä voin vaikka ottaa jonkun auton siksi aikaa ja heittää sen sit siihen portin eteen. Vitun näppärässä tulee tilanne, että tässä olisi pakko ja siirtää se auto. Tää päätiä tukitaan. Siis, mutta miten sä saat sen koko tien tukittua jollain akkeri? Meillä on tässä monta autoa, idiootti. Ei nyt ruveta tappelemaan keskenään, herran jumala. Rauhoitu, teki tiisi. Me saadaan kyllä tukittua niille, jos tarvitsee. Yksi vartija portilla.
tonne alueellehan pääsee aitoja ylittäkin. Niin pääseekin. On nimittäin pidetty joskus palaveri tuolla alueella. Toisin porukka. Tässä on hyvä parkissa. Onko täällä? Joo. Pitäisikö porukka hypätä? Ei chillistä vaan. Niin ei se onnistu. Ei mitään. Moro moro. Hyvää iltaa, tervetuloa. Thanks. Tuolla on niin vasta. Saa. Eikka, missä sun housut on? Joo, mä hävisin ne noppapelissä. Hävisit housut noppapelissä? Joo. Mitä se viin? On harmi. Mut ei se mitään, kun mä voitin siltä lippikset. Missä se lippis on? Kilppari toki. Se on tuolla autossa. Joo. Nyt kun törmää toi helikopteri tohon ja räjähtää. Vittu, olisi ollut, kun helikopteri tulee tuohon ja räjähtää tuohon kosuun. Toi hulilupterikin. Täällä on ihan elokuvat käynnissä, kyllä. Ripaa kaivataan. Liikaa rahaa herroille. Joo. Ei ollut saatavilla autoa, niin tultiin sitten tällä kopterilla. Auto kuljettaa ja kato lomalla. Voi perhana. Onko Päivi siinä? Onkohan... Tiedän, mutta irhommat ymmät. Okei, Ripa. Perjantaina sitten, Ripa, toivottavasti. Ellei mä olla vankilassa silloin vielä. Mitä nyt on tää tässä vähän sivussa, ettei tää nyt... No on tää tässä ihan tälleen läsnä. Joo. No joo, tällä kerran saitte luvan vissiin. No hieno. Täällä oli ihan taidenäyttely täällä. Harmoniana. Madame kutsuu teitä tänne, voimme aloittaa kierroksen. No ilman. Mahtavaa. Tervetuloa ja viihtykää! Ketkö neidit vielä tuolta hakemassa? Mikä vitu neiti? Siinähän on oikein hienoa sakkia. No kyllä. Parhaat päällä. Ja kuulee. No ehdottomasti, kun avaamme ensimmäistä kertaa sukutilani puutarhan ja tämä erikoisnäyttely. Joo, erittäin hienoa päästä tällä on. Erittäin iso taiteen ystävä. Tuleeko vielä joku Matti myöhäinen? Moi, mä oon Eikka. Kysyit. Hei, Eikka. No, ei tarvi hikeentyä heti, et kysy, mä vaan aattelin. Aina on sanonut, joku sano kerran, että pitää olla aina kohtelias ja esitellä itsensä. No tiedättekö te, mikä on Eikan gangsterinimi? Keikka. Tavallaan minä en hyväksy päihteitä. Ne pitäisi kaikki kieltää. Mikä olisi hyvä lempinimi Eikalle? Joo, itse on täysin samaa mieltä. Mikä olisi hyvä lempinimi Eikalle? Täytyy keksiä. Tervetuloa. Olen Päivi Risanen. Ja olen viimeistä sukupolvea, omistan tämän sukukartanon. Tämä on... Switzernackerin rakentama vuonna 1948. Hän on rapistunut, mutta on pintaremmattu. Voimme aloittaa tästä pihalta. Takananne on 100-vuotias tammi. Käykää ihmeessä lähellä ihailemassa. Joo. Me käytiin ottaa selkoja. On kyllä. Vahvan näköinen. On kyllä oikein.
on kyllä erittäin todella tyylikkään. Todella tyylikkään näköinen. Arvopuu. Tästähän me aikaisemmin puhuttiin näistä puista hieman. Niin, eikö sinulla ole puutarhassa näitä samoja kukkia? Kaikki on vaan hiljaa. Okei, okay, ei siinä, mut feidattiin. Tässä tosiaan huokuu semmonen innovatiivinen ajanhenki. Kyllä on erittäin hieman. Kyllä. Ja kun näette, niin kopterilaitteen varse. Niin mitä sanot syöneessä? Ette niille, että kun lähette niin saa kopterilla varisuttaa lehtiä. No kyllä, se vähän tahtoo varisuttaa. Ei, ne vetää suoraan meidän pakoautoja eteen. Oikein varoa. Suoraan meidän pakoautoja eteen, noi apinat. Ei, ja taas tulee lisää. Pöntälä, sä olet kun pitäjä paikalla. Ovis. Kuka se teistä on? Tämä minun huvimestarini, hän on palvelut hänen sukupolvensa useamman vuoden ajan. Joo, onks sulla huumeet? Onks noin vartijat tuolla ylhäällä? Onkohan noin vartijat tuolla ylhäällä? No. Isi miten? Jatketaan. Toivottavasti noin vartijoita. Saaneet inspiraatio Romeosta ja Juliasta. Shakespearea. Miten te pääsemme jo puutarhaan? Kuten tiedätte, niin tämä on hyvin harvinainen ja hyvin huolettu. Näette tämän työntekijämääränkin täällä meillä. Tämä on tosiaan myös näyttely harvinaisiin patsaisiimme, jotka on ulkomailta tulleet. Niin käydään ensin pieni puutarhakierros ja samalla tutustutaan patsaisiin ja heidän kulttuuriin. Ei seuratkaa. Eiköhän tietää kulttuurista, kun siellä on tommonen kulttuurihuivi. Joo, tuolla on tosi paljon tommosia pikkupatsaita. Kyllä. Aloitetaan täältä. Nämä ovat Rosemundan ruusuja. Näitä on kasvatettu 100 vuotta. Voitte käydä nuuhkimassa. Mennään nuuhkassa. Kuinka jasmiinille tuoksu. Oikein hyvän tuoksunen. On kyllä. Raikas. Ai että mahtavaa. Eikö säkin tuoksut hyvältä? Siinä voi olla vähän humavaa vaikutusta, jos liikaa tuota tuoksuttelee. Joo. Joo, vähän ehkä pyörii päässä. Sitten pääsemme tähän. Älä hyvä herra, astu sinne laatuille, ne rapistuvat. Ei tarvitse tehdä reklamaatiota sinusta. Nimtsukka, odota! Nämä ovat hyvin harvinaisia Japanista tilattuja yin ja yang patsaita. Täällä voi pelata shakkia, mutta ne on niin vanhoja, niin ei kannata koskea. Ne rapistuvat. Kuvia saa, mutta ilman salamaa. Mitä sanoit? Teinkö reklamaatio? No ei me tota voida. Se on helvetin. Olet minun vieraana, niin täytyykö heittää ulos? Ei tarvitse ketään heittää ulos. Niinpä. Varokaa suutanne, minä en siedä hunsvotteja. Onko tää ongelma? Ei ole mitään sanonut väärin. Ehkä sanon sitä RPC. Vähän mitä mä pelastin? Sanon sitä se RPC, se mumma juttu. Mitä mä pelastin? En kai. Jatketaan. Hitto, mä sain paskahavaksi. Mitä sä näette ensimmäisen teoksen suoraa Chimpappeesta? Taiteilija Ping Pong on saanut vaikutteita voodoosta, kuten näette. Voitte lähempää katsoa, mutta äkkiä koskeko. Mikä? Patsas on syvä kärsimys. Mun vedestä on se patsas. On kyllä erittäin absurdi. Pois eestä, jumalauta! Jumala. Miten arvokas tää on? Tämä on otettu iskeltä sademettää, kun silloin joskus sukuni raivasi siellä vähän noita siirtolaiskyliä, niin en tiedä, arvo on varmasti suurin. Joo, ei paljasta sen summaa. Täällä on vähän samaa näköä. Ai meille vaan? Juu, tämmönen veikee. Jaa, kyllä.
Oikein työllikäs patsas kyllä. Pinpun on taiteilija ja hän on saanut vaikutteita vudusta, kuten näkyy. Onko tämä pingpongin patsas myynnissä kenties? Jos hinnasta sovitaan. Okei, okei. Mutta tällä hetkellä ei nämä ovat ensi kertaa näytillä, mutta voidaan ottaa huutokauppaa. Ja tässä on pyhiä kanervia suoraan pohjoisesta Porin seurakunnalta. Oho, kato. Mikä näistä tekee pyhää? Oho. On kyllä kauniita, kauniita. Joo, voiko tähän pissata? No, ei tiedä, minusta ne on enemmän haittomia rikkaruohoa. Vaikka kuinka kitkeä, niin ne vaan kasvaa, mutta ihan kaavaa. Joo, anna mennä tää vaikka. Älä nyt sinne viittää. No, tässä on ihan uima-alla se, voi käydä virkistäytymässä. Tämä on uusi remonttiamme, se ei ole mikään muinainen. Mutta siitä voi joskus tehdä vaikka joukkohaudan, niin suostuin siihen. Aivan. Anteeksi. Aivan. Tässä ovat kasvaneet nämä pohjoisen seurakunnan rihut, kattokaa nyt. Joo. Joo, onpas kauniita. On, on. Sopii hyvin tähän pihaan. Mitä helvettiä? Minusta ne haisevat vähän nädällä. Mitä? Onko toi meidän auto? Haluanko kukaan tässä vaiheessa virvokkeita? Mitä huvimestarilta? Ei kiitos, mä oon aina. Kuka kehtaa turmella? No tuota kun sattuma oli ovet auki, niin minä äkkiä vähän tuosta lainasin. Kato sitä, kun perhana kun käänty, kato tuon ruohonleikkuri tuosta, kato. Minä sä ymmärrät, että se on keräilyharvinaisuus. No, se on kyllä aika kallis, eikä kovin monella ole turpallista ruohonleikkuria, mutta minä yritän olla kolhimatta sitä, kato tuosta noin. Ei sitä, älä nyt. Palautappa se sinne, mistä otitkin. No se on kuule minun ruohonleikkuri, en minä sitä rupea palauttamaan yhtään. Korvataanhan tämä meille tutkinnallisesti. Tämä on keräilyharvinaisuus, näitä on yksi joo. Onko tämä teidän autonne? Se on kyllä. Kyllä. Ei kuule kuutarin. Nouset sä vastaan sieltä. No perkele, auttakaa joku! Herra nyt on kuulee hyvä ja nousee autosta ulos. No viitä, ne auttaa saatana! Voi pyhä Sylvi! On kaikki Kanadan koirasilmät ihan turmeltu. Ei saa, ei. Kyllä nyt kuule, ei oo puutarhurin alaa kyllä tällainen romutus täällä näin. No, eikö se oo tänne? Auttakaa! On ihan mahdoton paikka. No, pakka jatkaa kierros, mitä tietää ne patsaat? Kärsivä huvinärri. Tässä on traaginen tarina. Hän oli ennen putkimies, mutta ei osannut olla putkimies, niin hänestä tuli sitten naurunalainen ja on narri. Kerkeen kustan nopein. Erittäin traaginen tarina. Joo. Kyllä. Mutta hän yrittää olla myös nuorekas näköjään. Laitoi tuon sen kaulahuivin, ettei paleele. Mistä tää patsas oli siis kotoisin? Ranskasta. Jean Cousteau on suunnittelija. Tarkistan vielä. Kärsivä putkinarri oli nimi. Tämä on arvoltaan juhujakoilla 30 000 euroa. Anteeksi, paljon. Kärsivä putkimies ja kuinka paljon? Putkinarri. Anteeksi, putkinarri. 30 000. Asia selvä. Joo, se aika on edullinen vielä. Taskuraha. No se pelastettiin sieltä Notre Dameesta. Joo. Sehän me kippaillaan pereeksi. Niin. Mikä toi on tuo valkoinen ukko tossa? 30 000. Mikä? Mikä tämä on? Tämä on patsas. Päivän patsas. Ihan se puhuu, se on arvokas patsas. Joo, mä äsken koitin, ethani puhuu sille, mut se ei sitten yhtään puhunut Eikalle takaa. Saako sitä läppänsä poskelle? Sinä nyt koske minun patsaisiin käyttöön. En mä koske, kun mä katon sitä. Eikö sinusta reklamaatio? Hei kaveri, muistakaa kunnioittaa sitä taidetta. Kyllä mä kunnioitan, päivää. Kyllä, kaikki kunnioitus. Respect. Me juodaan monsteria, jolla teit kovempi monsteria. Pitääkö päivänä? Eikö sitä juttelemme tuosta vaan? Se on taidettiin. Kuinka kauan sä ajat, oli seisot siinä paikalla? Ai miksi? Maku vaihtuu.
Leadfinis alaviiva alaviiva osti yksi gifti subia katsojille. Kiitos paljon. Leadfinis osti gifti subin FXTlle. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Sydän chattiin, sydän chattiin, sydän chattiin. Se on täydettä nuori hevä. Kyllä se selittää, kaiken. No ainakin 1000 kiloa painaa. Kiitos paljon Leati, Erkkari, se on iso poika. No se on vaan ajeltu paljeltu betonilla siitä sisään. Minkä takia sillä on juuri punaista puolihunaa, miksi ei vaikka pinkkiä? No koska taideteoksen nimi on edelleen kärsivä putkinarri. Hänellä on traaginen historia. Älkä se on putkarun niin kuin vittu Anderssonia. Joonasta. Tiedätkö mikä on narri? Kaikki patsat painavat ainakin 200 kiloa. Eikö tämä oho minulla oli tässä vähän yksin tuolla liikaa? Se oli 100 kiloa tämä patsas. Leadfingis alaviiva alaviiva heitti gifti subin FZR alaviiva Jamal. Kiitos paljon. Lähti heitti myös gifti subin Jamalille. Kiitos paljon. Lähti kaista gifti subista. Kiitos paljon. Sydäntä chattiin. Rähkeen on kohta täynnä. Kiitos paljon. Missä iso mummi, niin Mart Hilda aina istui ja luki kirjaa ja ihaili puutarhaa. Täällä on ollut suihkulähteitä kiinni, mutta eipä ole edes. Ne tuhoituvat hirmymyrskyn jälkeen. Mutta nämä ovat uusia, nämä teltat ovat hirmymyrskyn jälkeen. Onko nämä penkit kalliita vai? Mä en tiedä. Oliko näilläkin tarjoksia? Kyllä, keräilyharvinaisuuksia kulma. Oho! No joudunko mä maksaa jotakin? Oho. Päivän helinä. Moikka, että... Onko Sakua nähnyt? Haalokka jutulla. On viimeisen... Kerava saniaisia, ei niitä. Vaalit paljon, voitte niitä tuoksutella, on oikein ihana tuoksu. Mitä tunnet on. Ja... Tuoksahti tänne asti. Anteeksi, vahinko? Anteeksi. Joo. Minä näitä kuulee, vaalit rakkaudella. Anteeksi. Mä vahingossa, mä en älynny. Täysi vahinko. Miten toi patsas otetaan tuolta järven keskeltä? Toi on varmaan se patsas. Mä menen. Anteeksi rouva, nyt kun kirjoit tätä reklamaatiota, niin teidän tuo puutarhuri ajoi meidän automme juuri tuonne teidän puutarhan läpi ja se on aivan romuna koko auto. Jaa, no uuteen reklamaatioon. Kyllä, on keräilyharvinaisuus. Ainutlaatuinen Porissa on todella kallis remontti luvassa. On tehty reklamaatio. Kiitos paljon. Nykyään minun orkideani kiinnosti vaan hevonen paskan perään. Tullaan sitten tähän päänähtävyyteen. Tässä on suoraan Venetsiasta hekotteleva pisupoika. Tämä on minun kokoelmani Helmi. Tää me ryöstetään. Se on miljoonan arvoinen. Ei ole minkään arvoinen, mutta se on minun kokoelmani Helmi. Kyllä erittäin arvokas. En minä tiedä mistä puhut, ihan rihkämä. Saako sitä lähempää katsoa? Nyt tuossa voi vähän kenkäsi kastua. Tästä paitsi tuohan vähän toimii suihkulähteenä, että pissi tuonne niin varo, ettei mene ihan. Voi toiselle puolelle kiertää, sieltä näkee tuo takamuksen. No vielä toiselle puolelle. On kyllä hienoa. On kyllä aika tiukka takamustoveri. On kyllä erittäin hienoa. Hyvin muotoutunut. Se muuten ei oo se, joka kusee siinä. Muistakaa se poseerausasento. Ja tässä kasvaa Turun kaislaa.
pakko olla. Onpa kaunon näköisin. Perkele, mä oon kala. No sit se on se. Mitäs? Voisinko mä uida tuon? Tän nimi oli hymyilevä pisupoika. Me voitte ihan vapaasti. Ja sitten mahtavaa. Ei oo sama. Hekotteleva pisupoika pitää olla. Tää oli... Häh? Mitä on kuulostaa? Hekotteleva pisupoika. Oota mä kysyn. Se on toi sama. Se on se. Voisitko vielä toistaa tämän nimeä, kun tämä on erittäin hieno, erittäin hieno. Tosiaan kuuluisa venetsialainen hekottelevaa pisupoika. No niin. En näe, kun se tuolla pissaa. No hän kyllä pissaa oikein kovasti. Eikö olekin. Onko sillä muita patsaita vielä tämän? Itse tykkää erittäin paljon näistä patsaista. Kyllä. Otaisikö mä ajatettu joku pikkus houtonut mahtikoidan puolella? Taiteilija Filip Liljanon tekivää. Loput ottaa ton pihan. Kyllä. On pihan, missä noita puutarhoja. Tässä on etemään kokoelma tällä hetkellä. Mä mietin, että pitäisikö yrittää se olla semmonen, että joku vaikka leikki kuollut toisokki pöydän puolella saataisiin porukkaa siitä. Mä otan portin. Näettekö te muuten, mitä hullu puutarhuri teki, teki meidän autollemme? No joo, mä katsoin kanssa, että siinä pikkusen ajeltiin. Tästä kyllä pitää tehdä valitus. On kyllä erittäin hieno. Sama henkilö nyt. Patsas onko se saanut oikea? Vähän oli kyllä ikävä harjoinen jotenkin. Patsas on oikee. Tarhuri meni tonne piharakennukseen. Vartioita on vähän ympärillä. Mä en tiedä, mä kokeilin. Täytyykö minun kutsua vartijat, jos sitten kun sä käytät? Ei, tietenkin. Pitää pari äijää kiertää taakse. Naamarit päähän asteen. Ei herra jumala, etsi mene tuonne uimeen. Sammaa tuonne sakkipöivän luokse kaikki. Pyritään saamaan se tää omistaja jotain ihmisiä toiselle puolelle. Kaikki samalle ja se on helpompi sit siitä, ettei tarvii tuot ympäri pihoja ottaa niitä. Mä mietin, että eikö se olisi parempi, että saatais sille, että ne olisi tossa patsaan ympärillä. Sen sijaan, että me saataisiin patsaa pois. Joo, mennäänpä tänne kruttuun tätä autoa. Hyvä. No niin, mennäänpäs kuule, vaikka jää porukalla siitä sitten. Haltuun toi koko läjä ja sit vaikka kaksi ja alkaa kiertää tota. Vartija liikkuu täältä takahuoneesta pihan puolelle. Hyvä homma. No, siitä niin. Yks vartija asuu tänne, ees. Kuka sanoo sen sitten, kun lähdetään? Yritetään saada kaikki toi yksikin puutarhuri samalle puolelle. Pitäis alkaa toimimaan. Ottakaa nyt. Tähän tai ihmisiä alkaa vielä ottaa positiivista. Sitten vähän vielä pihalle, että mihin menee. Kyllä hieno tämä. Muistakaa, ei oo mikään kiire. On kyllä kaunis. Täällä on takapihalla vielä neljä henkilöä ylimääräistä. Ja tässä on Olavia, sitten yksi vartija ja pari muuta. Paskallisen on lähtisikö näin pois. Tuleeko otto? Nyt pitäisi toimia ennen kuin tätä porukkaa ehtii lähteä. Ei. Alusta. Onkohan siis... Pitäisiköhän tämmönen tammi? Onkohan tämmönen niinku maksaisi kostaisi siihen? Tuossa on yksi siviilipomppi toi aina. Mä ajattelin, että sinne meidän seinän tuo kartanon puutarhalle tämmösiä voisi pari kasvattaa. Turhaa tässä on hätäillä, ihmisiä vaan lähtee paremmin. Ollaan sitten tuolla puskan takana tuolla ylhäällä. Vasemmalla joku puutarha, kun ainakin äsken oli. Joo. Pitää katsoa, että se ei päästä. Totta. Toi Olavi se kyllä sit tunnistaa, mutta se on sit ihan sama. Sä voit vaikka me mikään komentoa niille, että jos me otetaan noi tosta, että kädet ylös. Joo, se vartija siteet. Joo, mä laitan vaikka sille vartijalle siteet, niin liikutetaan noi sitten sinne sakkilaudalle, kaikki siviilit sakkilaudalle.
Ja samoin vaan. Tuleeks tänne lisää? Eikö puudun patsas on kadonnut? Pitäskö showdown? Ei vielä, ei vielä. Tähän deskaloitu ihan vitusti, kun sen puudun patsas on hävinnyt. Nyt tuolla sitä etetään ihan vitusti. Täällä yksi vartija on tuolla kuskien takana. Pakko lyödä kotsoa käyntä. Se on pakko alkaa. Ottakaa toi äijä. Vittu, ne näette just semmoselle 30 vissiin. Kylläkin pakko aloittaa niinku myöhästä. Ja toimii. Sanokaa vaan heti. Rentonen vai. Käsiä ylös. Käsiä ylös. Ja käjet ylös. Tuolla toi siviilisivummalla. Pitääkö se ottaa hoitoa? Ja sitten siinä. Paikka. Ja siviili kans tonne. Kulmaan. Minä en mikään siviili ole, minä olen puutarhuri. No puutarhuri kanssa, vartija kävelee kans tonne kulmaan muitten sekkaan. Sinne vaan, sinne vaan. Ja siinä paikka, siinä paikka. Rentone ala tulla ja pari ei jatanta. Siellä on sakkipöydän ääri. Tulossa mihin. Onko ne otettu haltuun? On. Mistä? Hyvää päivää, arvo herra. Hyvää päivää. Tassuja ilmaa ja tuonne päin. Muitte sekkaan vaan ja ei räplätä puhelimia eikä mitään. Ihan rauhassa, me ei haluta kellekään pahaa. Mennäänkö me sinne altaan luo vai mihin tarvitsee? Tänne vaan, tänne vaan. No, en minä tiedä, mutta... Ja Rentonen, peruta siihen. Ei tiedä, mutta nämä kaikki saa reklamaatio. M katsomaan ne... Tuota nyt ne... Et onko sitä seurata laitetta? Meikö minä tuu? Tää on täysin rauhaomainen, me ei haluta kellekään pahaa. Ootte vaan ihan rauhassa, aivan sinä rauhassa. Sinä näytät ihan siltä... Putkinarilla. Kärsitkö? Minä ainakin kärsin. Minä kärsin aina. Yksi taiteistani on kadonnut ja minä palkkasin turvamiehet, jotka ei tiedä mitään. Minä olen ihan varma, että se olisi perkele Lahtela kolmesta tässä taustalla. Aivan varmasti. Aivan varmasti. Minähän sanoin, että se on uusi. Sinne vaan, sinne vaan. Kulumisen ääni kuuluu. Mies lähtee liikkeelle. Kaveri kantoo. Mitä se tekee minun kallille patsalle? Noniin, sit lähtee. Sit lähtee. Ei, en etty vielä. Katotaan ne hälyt tossa. Se vähän on väärin. Hyvä päivä jatkuu. Auttakaa sitä. Mä autan vähän kantamis. Auta. Mä vain ihan saatamasti. Poliisit tulee. Tän vaan voimalla läpi. Emssi tulee, mitä vittua? Ja siitä sinne niin... Komettiin nyt. Joo. Helvetin jää. Paku liikkeelle. Orderi. Orderi tuli. Kaikki liikkeelle. Komettiin nyt. Pois. Ei vittu mitään ilmoitusta. Ei, selvä. Pakuliikke. Ulos. Kädet ilmaan, kädet. Orderi tuli. Kaikki liikkeelle. Komettiin nyt. Sikainen, pystytkö sä itse sitä? Niin mä oon ihan pihalla siitä. Tällä hetkellä ihan saakelin vaikea ilmeisesti tuo tehtävä. Siis, oli, siellä sahalla ne oli, hei kuunnelkaa nyt. Sahalla oli Vesa ja ne kokkaamassa. Ei mitään hätää niitten kanssa. Hyvä. No, mutta me ei voida vielä ainakaan mennä. Meillä on tää
pakettia. Jos me ei tehdä mitään muuta, jos te ette meinaa saada purettua sitä koodia, tähän tulee jotakin, niin johonkin paikkaan mennään näks, nostetaan se Michaeli ja se paketti tähän kopterin kyytiin, niin meitä on mahdoton saada ainakaan siinä. Kyllä. Menkää siihen, kun sä johonkin mihin kopteri saa nostettua, niin tulkaa tänne. Toimisiko toi pohjoisen venen laituri? Me ollaan teidän yläpuolella melkein. Otetaan vene. Eikä vie veneessä sitä, kun se saatana kastuu se patsas, ennemmin kopteri. Sitä on mahdoton saada kiinni. Pohjoisen venen laituri vaan. Joo. Pakku on ihan justiinsa siinä. Tuo on muuten aika hyvä. Mutta miten helvetti me saadaan mahtumaan se tähän muuten, kun se on satana kiviä. Sireenit kuuluu pohjassa. Nyt on kiire. Puhuta taas veneen vaikka ja ne muut lähtee sillä kopulla. Koittakaa jotenkin puhuttaa. Se pitää Michaeli tulla tuohon takapenkkiin satana. Se ehkä just saadaan mahtumaan tuohon. Poliista on just tästä saatava. Banditseja ohi tonne itäiselle päin. Me otetaan vene. Mutta melkein olisi parempi, kun saatais kopteriin tää patsas. Joo, kopteri. Toni, lähdetään veneellä. Noni, kopteri tähän. Noni, kantakaa kimpassa se patsas. Kyllä tää on kiva peli. Täytyy joskus toistakin voittaa. Mahtuu yksi ja se patsas tänne kyytiin. Tulee muuten painoa liikaa, ei pysy kopteri ilmassa. Teidän on pakko koittaa. Meillä ei ole nyt muuta mahdollisuutta enää. Pyssyy se. Kyllä, täällä painoraja on. Kyllä nyt jumalauta ei kahteen. No niin, menkää te. No niin, otetaan joku vene tai joku. Mä No niin. Poliisi tai jo. Joo. Taas banditsi ohi meni läntiselle päin. Mä oon saanut... Ja poliisi on ajamassa sinne rantaa päin. Ollaan vesiskootterissa. Joo, hyvä. Ei vittu, tää on siis... Mä katon kans tätä koodia, Noin. No liittyykö se jotenkin siihen hymypoika-sanaan itsessään, että onko siellä esim... Olisiko toi pissapoika? Tai hekotteleva pisupoika, tai... Et, jos siellä on niinku, et joku fani tai vastaava... Hiljaa. Ai saatana! Purettu. Vaihtuiko meillä radio? Vaihtu. Se on siellä. Mikähän se on? Pertti radio vaihtu. Näkyy siellä. Missä? No siellä meidän kanavalla. Niin ja mulla ei puhelin päällä. Me purettiin sen paikanni. Sain sen! Miten mä saan puhelimen päälle? Mä nyt tajua. Ai vittu mä sain sen, mä löysin sen vittu maan hyvä ekalla läpi. Nyt tarvitaan joku saatana pakettiauto sitten. Oliko meillä pakettiautoa siellä Jonkun pitää hakea pakettiauto. Ja se, että mihin laskeuttaa pakettiautoa. Perikolla on ainakin pakettiauto, mihin me saadaan ilmeisesti näitä aseita. Et jos me käydään siellä, ja sieltä mennään sitten... Mullakin on perikolla pakettiauto. Voidaan pitää se paketti siellä. No voidaan me perikollekin se jättää. Siellä on pakettiauto. Niin. Joo. Vie sinne, mennään lähdetään perikolle. Mä en saa kyllä tosta paljon mitään irti. Meillä on kumminkin liveä ympäri ämpäri ollut auki. Ottaa Lesterille tähän vituusti tästä, ihan vaikka se vie kaiken. Ei mitään väliä meille. Mikä vittu skootteri tässä on? Vesiskootteri. Hei, me pitää 300 sitten kantaa toi patsas. Mä käyn oikein sen pakettiauton lähemmäs. Joo. Se on nimittäin helvetin paino. Niin mä en tiedä tarkkaan, mä kysyn tuon. Mä ilmoitan sulle sitten laita kuiskauksella ollut. Oliko mulla, oliko vittu. Mä kusella tässä noppa. Oli vittu, mä en ollut ihan sataa varma, että onko mulla vielä tää. En ollut ihan sataa varma. Käy vaihtaa vaatteet. Toi yks sanoi, että vahdit sitä patsasta.
No eihän nyt... Mitä vittua? Tuun sauttamaan tän yhden kanssa. Nostetaan se tosta tonne konttiin. Kyllä sä nyt varmaan yli 100 kiloa saat tästä. Se on satana melkein 200. Niin on. Nostetaan se tosta konttiin tuonne tuli. Kato, nostaa noin. Oho, sinne niin, konttiin. Mietin semmoista, pitäisikö konsta poistaa hetkeksi tosta ryhmästä? Mä ajatte tonne jemmaan. Aivan muuten. Joo, joo. Koska jos on jäänyt kiinni, sitä voidaan niinku leikit seurailla sitä ryhmää. Poistakaa se. Miten pitää tehdä se? Ai että, ja onko ehyt? Ihan ehyt. Ai että, mahtavaa. Mä pärjätkin tässä nyt, jos me patsas sinne viikon. No niin, patsas on suojassa turvassa. Asikainen, poista se konstatusta ryhmästä. Mikä radio? Joo, joo. Mä sanon sulla radio. Vaan kaikki tähän perikopeneessa. Mitä mä en tiedä? Niin, mennäks me perikolle laivalla? Siinä kyllä kestää, mutta jos me heitään... Mennään perikolle. Voidaan mennä. Mekin tullaan perikolle rännin kanssa, otetaan vene tuolta etelästä. Älkää kopterit lentivät perikolle. Varo, varo. Oikki, jos ennen kuin GPS on, niin ei mihinkään loppu. Jatkavaa. Hyvää yötä ja koita heräillä. Jaksaa taas aamulla heräillä. No niin, patsas on suojassa turvassa. No mä annan prediktiä. Oha, jo äsken sama sportti-auto, mikä lähti sit meidän kämpin vierestä. Kaikki tähän perikopeneessa tuomaan. Oho. Urut solmuu vaan sille perikolle. Ettei se vaan vittu. Me ollaan tässä niinku veneessä taamaan tässä mereen. Mä näen. Ah, tuollahan sä ootkin. Me saatiin patsas! Ja patsas on nyt meille niinku jemmassa. Kyllä tää on kiva peli. Nuonikäästä. Pitää on kiva peli. Elevetti hyvää ruuta. Ai että. Vittu, nyt meni tali kliini. Eikä ollut sitä, ei ollut sirkussekoilua. Ei. Tää meni hyvin. Onneksi on tehty lähteä vähän porukkaa, niin... Siis tää oli jotenkin smoothi. Mun mielestä tää oli hyvä. Moro. Mennäänkö me takaisin etelään? Mennään. Joo. Mitä sanoit? Mennäänkö me etelään? Todennäköisesti. Etelään ja sitten Rentosen vuoropuun ajaa Riku. Mennään nimissä se pakettiauto, kyllä. On. Eli perustuu vanha alkuperäisessä. Mahdollisesti. Paljon sitä patsasta muuten saa? Tai paljon tos koko keikasta ylipäätänsä myös tehdä? Jos siitä pienestä patsasta tai 30 tonnia. Tai siis se mummohan sanoi, että 1 000 000 euroa siinä alussa, kun se lipsautti. Ehkä se liiottelee. Tää keikka ei oo meille 1 000 000 euroa. Katotaan, kunhan Lesteri saa sen myyttää, että paljon se meidän osuus on. Nimenomaan. Ihan tää. Onko Ripa rahamiehiä muuten? Ja niin RP:ssä. Onhan siellä oma kämppä ainakin ja ajoneuvoja ja näin poispäin. En osaa sanoa. Entäällä joku kunnon milfi. Näkyyköhän tässä, missä Toros on? Toros poissa, okei. Okay. Niin mulla on mun auto täällä. Ai mitä? Mulla on mun auto täällä kyllä. Niin no, mutta... Meitin vaan, kun Pertti on se hakemiat molemmat, niin onko sillä väliä säijä vetää tällä? Mennään täällä vaan. Se Pertti just sanoi, että tullaan hakemiat täältä. Mä en tiedä, mitä se isompaa merkitystä, mutta... Pertsa. Ai, teillä on auto täällä. Meillä on auto, voidaanko me mennä tälle? Onks tosi siinä takapeen? Mä voin mennä taakse, mä menen taakse keskelle. Mennään oikealle taakse, mennään oikealle, eikö vasemmalle taakse. Mennään sinne kämpälle. Joo, mä tuun sun kyydissä vaikka. Mä kyyti. No mehän voi jo mennä. Vittu, täpypärä. Mäkin ajattelin, että tää on varastettu auto, sen takia te dumpata tän tai jotain. Niin...
Ja sitten kun meillä tultiin Hynnisen kanssa vielä täältä lähdettiin tulemaan, niin joku hemmetin valkoinen Ferrari seurasi meitä tonne satamaan asti. Joku ainakin valkoinen Porsche on meidän yhdellä tyypillä oli. Kyllä. Mä en tota, kun vittu, tää on jännä vaan niitten osalta, kun mä tunnees niitä. Niin. Tai ei vittu äijät, niin... Ai vittu. Nyt meni niinku aivan niinku nappiin. Pakko kyllä propsit antaa kaikille oikeesti ja hemmetin hyvin meni. Ihan jokaiselle, aivan jokaiselle. On se hyvä, että vetti se niin monta kertaa se suunnitelma läpi. Toki loppuhan olikin sitten vähän tämpöitä, jouduttiin pikkusen niinku siinä vähän niinku no kun soveltamaan. Mutta... No eihän me oltu alun perin varauduttu mihinkään koodiin. Jottakaa Twitteri. Ei ole. Pyymässä sitä voodoo-patsasta 500 miljardilla. Ai se... Se Eikka keikkasi se voodoo-patsaa. No en mä tiedä. Ei jumalauta.